Okei, noin, nyt se on hoideltu. Tää on aitoa jäällä. Piti vähän löylyttää tuota mun kaveria. Ja te ette nyt halua nähdä sen rumanaamaa. Joten kannattaa pysyä hiljaa. Niin, tervetuloa osa 2. Ja nyt mä teen intron. Ja sä oot hiljaa, Joko. Okei, nyt Jonne numero 2. Hysh. Tervetuloa Jonne-episodiin. Jonne. Mä oon niin huono. Tervetuloa uusi Jonne-esitykseemme. Tai no, showhun. Miksi haluattekaan kutsua? Kertokaa videosta muillekin. Niin. Ja kilpailustamme vielä lisää tietoa. Niin. Osallistutte kertomalla lempiaseenne ja niin poispäin. Jonka jälkeen testaamme 3 kiinnostavinta asetta. Testaamme niitä, mikä on paras. Ja sitten näytämme seuraavassa videossamme, mikä niistä voitti. Eli siis, tervetuloa. No, tää oli nyt, niin, no, tässä se sitten oli. Nähdään.